Mä olin Helsingin yliopistolla tutkijana ja mä tutkin siellä säilörehuja ja niiden, että miten se vaikuttaa biopolttoaineiden saantoon esimerkiksi, että se, jos sitä biomassaa säilötään. Ja mä tein ihan hirveän määrän säilyvyyskokeita. Sitten kun mä siirryin HAMKiin tekemään sitten tätä tutkimusta, taas erilaista tutkimusta, niin meillä oli hyvin paljon biojätteet sitten siellä fokuksessa. Ja sitten se rupesi aika nopeasti silleen, että jos me niille lehmille sitä rehua säilötään, niin miksi me voitaisiin biojätettä säilyä biokaasulaitoksille. Et tietysti niin kuin yleensä yritetään saada se hajoamaan ja häviämään mahdollisimman nopeasti, mutta koska nykyään aika paljon käsitellään biojätteitä keskitetysti, eli viedään jonnekin biokaasulaitokselle esimerkiksi, niin et miten sen saisi pysäytettyä sen pilaantumisen. Ja siinä tämä oikeastaan sitten on, eli me pysäytetään se pilaantuminen sillä, että meillä on sitten tällainen sisäastia, mihin se on sisäastia tietysti liittyy vaan siihen, että se on sitten helppo tyhjentää. Mutta biojätettä kerätään astiaa, laitetaan kansi päälle ja painetaan vakuumipumppu päälle. Eli se imee sieltä meitä kaiken ilman pois ja se ilma tai happi nimenomaan, niin niiden avulla ne mikrobit ei lähde. Ja sen verran on testattu, että jos mulla pistetään biuskäytölle, niin sen silloin se vaan siihen suunnitteluun menee aikaa. Ja nyt kun me otetaan niiltä se happi sieltä pois, niin ne ei pysty elämään siellä ja sitten se ei pääse pilaantumaan, eikä hometta synny. Päinvastoin siellä, kun syntyy niin kuin hapettomat olosuhteet, niin siellä rupeaa maitohappobakteeri taas elämään ja sitten se tuo sinne maitohappoa ja se hapottuu, jolloin se sitten säilyy entistä paremmin. Niin pysäytetään se pilaantuminen ja paljon on niin kuin jätteen käsittelyssä ja biojätteen käsittelyssäkin tehty, että just on tehty biokaasulaitoksia ja on parannettu kompostointia, on tehty monenlaista, mutta se mitä kodeissa on tehty, niin se on aika vähäistä.